Näyttelyn nimi Pohjavirtaus juontuu siitä, että lähdin miettimään semmoista yhteistä nimittäjää kaikille näyttelyteoksille, joita on tosiaan liki 30 vuoden ajalta esillä valikoima tässä näyttelyssä. Ja tuli mieleen, että aika monet niistä teoksista käsittelee semmoisia teemoja ja aiheita, mistä tavallisesti vaietaan. Eli ne voi sanoa, että ne on semmoisia asioita tai aiheita, jotka kaikki tavallaan tietää ja tunnistaa, mutta harvoin niistä puhutaan ääneen. Ajattelen taiteen tehtävä ja taiteilijan tehtävä yhteiskunnassa ja maailmassa sillä tavalla, että on tarkoitus ja tehtävä penkoa semmoisia ikäviäkin asioita ja seikkoja, semmoisia yhteisiä nimittäjiä, joita ehkä muilla keinoin yhteiskunnassa on vaikea tavoittaa, niin kuin esimerkiksi tutkimuksen tai tiedonvälityksen kautta, niin taide on jossakin siellä niin kuin rajamailla, liepeillä, ehkä yhdistäen näitä alueita myöskin, täydentäen kaikkia näitä asioita. Tavoittaen semmoisia, niin kuin, mitä on ehkä ääneen vaikea sanoa tai ilmaista kirjallisesti, tai jotka on vielä niin kuin ideatasolla tai niin kuin ehkä ei vielä niinkään pitkälle. Mä oon tässä näyttelyssä on tosiaan valikoimateoksia liki 30 vuoden ajalta, ja tästä tuli mustavalkoinen sitten yllättäen. Itsellenikin yllättäen, koska mä oon pitkään tehnyt värikkäitä maalauksia myöskin ja värikkäitä installaatioita ja veistoksia. Mutta ihan niin kuin alkuaikoina teini-ikäisenä mustavalkoisuudessa, kaikessa siinä niin kuin teini-iän mustavalkoisuudessa mä tein mustavalkoisia piirustuksia, ja nyt mä oon sitten jotenkin kummallisesti liki 30 vuoden jälkeen palannut siihen mustavalkoisuuteen. Kaikki nämä taiteen tekemisen metodit ja tavat, niin ne tuntuu menemään sykleissä sillä tavalla kummallisesti, spiraalimaisesti. Että aina vaikka vaihtaa tekniikkaa ja näkökulmaa, niin silti ne samat asiat tulee vastaan. Ja nyt se sitten taas jotenkin jollain tavalla on tuo mustavalkoisuus osunut kohdalle uudestaan. Että se sitten mistä niin kuin loppujen lopuksi tekee, niin se on semmoinen niin kuin monimutkainen prosessi. Yleensä siellä on taustalla joku semmoinen aihe, joka alkaa vaivata, joka tuntuu niin kuin ikävältä, vähän niin kuin kivikengessä tai joku semmoinen, joka niin kuin, että voi ei, jota ei niin kuin täysin ymmärrä, mutta josta sitten haluaa ottaa tarkemmin selvää ja selvittää sitä itselleen taiteen tekemisen avulla ja keinoin. Samalla kun selvittää itselleen, niin myöskin sitten muille toivoakseni. Tämä teos We eli me piirustus, jota mä oon piirtänyt vuodesta 1996 pari vuotta eteenpäin. Siihen aikaan mulla oli tapana tehdä isokokoisia piirustuksia ja ne oli samaan aikaan sitten työn alla mulla ateljeessa. Että mä aina sitten vähän pikkuhiljaa edistin useampia piirustuksia useampien vuosien ajan joskus jopa. Ja tämä We syntyi ihan siitä, että mä vietin paljon aikaa siinä mun ateljeessa ja sitten tein siellä erilaisia asioita ja vietin tämmöistä tavallista nuoren naisen elämää. Ja sitten oli tietysti ne niin kuin tietyt paikat siinä huoneessa, missä mä tein niitä tiettyjä asioita, niin kuin nyt ihmiset kodeissaan tekee, tiskaa yhdessä pisteessä ja sitten laittaa ruokaa toisessa ja katsoo telkkaria toisessa. Ja mä aloin miettiä, että se huone pitkälti sanelee sitä mun päivittäistä rutiinia. Eikä tavallaan ohjaa kaikkia niitä toimia. Ja paitsi, että se on niitä niin kuin päivittäisiä askareita, niin se kuvasi sitten tietyllä tavalla myöskin sisäistä maailmaa, mitä siinä niin kuin tuli sitten tehtyä ja reflektoitua aina niitä asioita tehdessä. Rätkin on myöskin semmoinen teos, mikä oli pitkään työn alla. Että mä tein sitä useita vuosia. Ja siinä on joitakin semmoisia keskeisiä teemoja, vähän samalla tavalla kuin siinä We-piirustuksessa, että se voi ajatella, että se on päivän tai sisäisen elämän kuvaus. Tämä Rätkin kaikessa massiivisuudessaan on sitten niin kuin maailmanselitys, eräänlainen. Eli se kuvaa erilaisia olemisen tapoja. Ja siinä sekoittuu kyllä niin kuin monta eri tasoa. Siinä on semmoinen realistinen taso ja sitten täysin surrealistinen taso. Eli siinä on niin kuin kaikki nämä asiat samaan aikaan. Ja oikeastaan siinä voi sanoa, että
siinä näkee sen, että minkä takia mä oon kuvataiteilija, että minkä takia mun mielestä on niin hienoa tehdä piirustuksia ja esittää niitä asioita, koska kaikki asiat voi olla samaan aikaan olemassa tuommoisessa jättiläispiirustuksessa. Garden-animaatio sai alkunsa silloin 2007-2008, kun oli maailmanlaajuinen finanssikriisi. Eli se ei ollut mitenkään niin kuin ohjelmallisesti mulle tässä aiheena, mutta totta kai se vaikutti siihen tekemiseen, koska ajat oli synkät ja näkymät vielä synkemmät ja osoittautui, että se synkkyys edelleenkin jatkuu, eikä ole päättymässä pitkään aikaa. Ja mä tein tätä yhteistyössä animaattori Laura Palosaaren kanssa ja sitten muusikko Raul Björkenheimin kanssa. Lauran kanssa me tehtiin käsikirjoitusta ja sitten mä tein kaikki ne animaation palat. Maalasin vesiväreillä ja piirsin tussilla kaikki ne palaset, jotka sitten Laura animoi. Ja mä ajattelen, että paljon niissä näyttelyn muissa teoksissa, piirustuksissa, erityisesti siinä jättiläispiirustuksessa ja sitten siinä Wii-piirustuksessa, niissä on paljon liikettä, semmoista niin kuin kuvan sisäistä hierarkiaa ja liikettä, mikä niin kuin ohjaa silmää. Ja samalla tavalla siinä animaatiossa käytetään hyväksi sitten sitä liikettä, ihan eri tavalla tietysti kuin piirustuksissa, mutta se liike tavallaan jatkuu siinä Garden-animaatiossa. Samoja aiheita myöskin peilautuu sitten niistä piirustuksista siihen Garden-animaatioon. Eli sanalla sanottuna se on tämä meidän niin kuin yhteiskuntajärjestelmän ja talousjärjestelmän kuvaus. Semmoinen niin kuin helvetin kone, jota on niin kuin oikeastaan mahdoton pysäyttää, joka niin kuin jauhaa kaikkea mahdollista materiaa, mitä vaan saa sisäänsä piukuhihnaan ja kulutetaan väsymykseen asti, mutta sitä on mahdoton pysäyttää. Että siitä siinä on kysymys. Kuvaveistajaliiton jäsenkirjeestä mä löysin ilmoituksen tämmöisestä workshopista, jota eräs ruotsalainen kuvaveistäjä piti siellä Intiassa. Ja sitten 2015 mä lähdin sinne ensimmäisen kerran. Mä en ollut aikaisemmin veistänyt kiveä, mutta se puhutteli välittömästi se materiaali. Ja sillä tiellä ollaan. Sen jälkeen mä oon palannut sinne joka talvi tekemään teoksia. Pandemia-aikaa lukuun ottamatta on käynyt siellä aina niin kuin 2-4 kuukautta kerrallaan. Pohjavirtausnäyttelyssä on mukana 3 Intiassa tehtyä graniittiveistosta. Ne laivattiin vuonna 2019. Tuli itse asiassa melkein kontillinen veistoksia, joita olin tehnyt 4 vuoden ajan Intiassa. Ne tuotiin Suomeen ja suurin osa niistä on pysyvästi esillä Mäntässä keskustassa veistospihassani ja 3 kappaletta on nyt sitten mukana tässä näyttelyssä. Kihisevä tyhjä grafiikan sarja on ihan puhtaasti voi sanoa pandemia-ajan taidetta, koska tosiaan mahdollisuudet tehdä teoksia oli rajalliset silloin pandemia-aikana ja näyttelytoiminta oli pysähdyksissä, niin sitten piti keksiä joku uusi lähestymistapa ja joku uusi tekniikka. Ja sitten minun onnekseni graafikko Janne Laine oli juuri muuttanut Mänttään ja perustanut tänne työhuoneen. Janne on mun opiskelukaveri. Me tunnetaan jo 30 vuoden takaa ja sitten me ollaan useasti mietitty, että pitäisi tehdä jotakin yhdessä ja tässä sitten tarjoutui erinomainen tilaisuus siihen. No pandemia-aika, niin kuin varmaan kaikilla, oli niin kuin semmoista eristäytymistä ja täällä onneksi pääsi ulkoilemaan. Mä kävelin paljon tuolla Lemmenpolulla täällä Mäntässä ja otin sieltä kuvia erilaisista kasveista. Siinä oikeastaan niin kuin eri vaiheissa, että on täydessä kukassa ja sitten kuihtuneita kasveja ja ryhtyin tekemään grafiikkaa, kaivertamaan näitä kuvia kuparilevyille ja sitten Janne vedosti ne työhuoneellaan. Eli tehtiin hyvin tiiviisti yhteistyötä. Kun mä kaiversin näitä kuparilaattoja, sehän on piirtämistä sinänsä, mutta se on aika erityyppistä piirtämistä kuin paperille piirtäminen. Tuo kuparilaatta on kiiltävä ja se heijastaa. Ja se tuntuu vähän niin kuin piirtäisi tyhjyydessä. Eli lähtisi niin kuin
tyhjästä rakentamaan, tyhjyydestä rakentamaan sitä kuvaa paljon konkreettisemmalla tavalla kuin jos piirtää paperille, koska siinä kuitenkin se paperi on semmoinen kouriin tuntuvampi asia, että siinä se piirustuksen jäljen näkee heti paikalla, mutta tuossa kuparilevyä kaivertaessa niin ei. Sitä pitää tarkastella aina eri kulmista ja tuntuu vähän niin kuin piirtäisi tosiaan sokkona myös. Että siitä lähti se ajatus tyhjyydestä.